Heipä hei! Ja tervetuloa johonkin täysin muuhun, joka vähän niin kuin on edes jotain tässä minun YouTube-kanavallani sillä aikaa, kun olen reissussa. Olen siis tällä hetkellä Euroopassa, Berliinissä, Brnossa ja vähän missä milloinkin junalla kulkemassa, joten siksi ei ollut striimejä, mutta sen sijaan lentosisällöt kyllä jatkuvat. Ja tämänkertainen lentosisältö on tässä näkemänne peli Flycore, johosta mä oon ollut aika silleen vähän turhankin jumissa viime aikoina, koska se on ollut hyvin, hyvin hauskaa. Tämä on siis, mä tajusin, että mä en ole koskaan katsonut, että on täällä asetuksissa jotain, mitä mä haluaisin säätää, mutta ei siellä ollut. Tämä on siis peli, jos tiedätte Minimetron tai Mini Motorwaysin, tämä on vähän sama, mutta lentoyhtiö. Ei ole käsittääkseni sama kehittäjä, mutta voin olla väärässäkin. Ja täällä on monta erilaisia skenaarioita ja niin kuin, erilaisia haasteita, mitä pitää selvittää ja muuta, mutta mä tykkään erityisesti tästä Discover the World-moodista. Ja niin kuin tässä näkeekin, tässä täytyy uusi maa avata 6 minuutin välein. Ja se on oikeastaan se, ja sitten myös se, että ei mene mikään kenttä liian täyteen, on tässä se iso haaste. Miten sitä tehdään? Nähdään sitä kohta. Mulla on aktiivinen seivattu. Se on vanha, koska mä feilasin sen, mikä mulla oli kesken. Eli, no, koska tää on tämmönen vähän simulaatiohenkinen peli, niin totta kai aloitamme aina, niin kuin aina tämmöisissä peleissä me aloitamme Saksasta. Ja katsotaas, mun täytyy tehdä tämmönen Z-network, että homma saadaan toimimaan, koska alussa rahaa tulee kovin vähän, niin mä en mitenkään saa 156 rahaa siiheksi, että mä saisin ton suoran yhteyden Berliinistä, eikö siis mikä toi on, Münchenistä Berliiniin. Elikkä tässä vedetään tällä tavalla näitä reittejä ja saadaan sillä tavalla rahaa, kun lentokoneet lentää. Mun käsittääkseni lennot maksaa 1 raha per matkustaja. Upgradeataan nämä, varsinkin alkuvaiheessa nämä kilpailut emme koskaan hyvin, joten ei ole mitään järkeä niitä edes yrittää. Mutta siis ideana on se, että vedetään näitä lentoreittejä sillä viisiin, että saadaan matkustajat liikkeelle. Ja tosiaan 6 minuutin välein pitää saada auki uusi territorio, joka toivottavasti onnistuu. Meillä ei ole ihan hirveästi aikaa jäljellä ja 300 pitäisi saada. Täällä pystyy siis nopeuttamaan aikaa, se myös pystyy pausettamaan kokonaan. Ja sitten täällä on hienoja valikoja täällä tämän palkkinäytön takana. Sitä esittelen sitten, kun se on ehkä vähän relevantimpaa. Saatiin checkit auki ajoissa ja sen jälkeen täytyy saada Tanska, mutta Prahasta Berliiniin on varmasti oikein erinomainen reitti tehdä. Tätä mä yleensä teen sillä tavalla, että niin kun pääkaupungit olisi yhdistettynä pääkaupunkeihin ja sitten paikallisilta kentiltä mennään pääkaupunkiin, mutta Saksa on vähän semmoinen, että Saksassa kannattaa melkein olla 2 keskusta. Kannattaa olla Frankfurt ja kannattaa olla toi Berliini. Ja niin kuin nähdään, niin kun näitä reittejä saadaan lisää, niin tämä rahatilannekin paranee aika hyvää tahtia. Voisin myös yhdistää Prahan Frankfurtiin, koska tällä hetkellä itse asiassa tässä tosiaan tapahtuu tällaisia randomeita asioita silloin tällöin, osa niistä on tällaisia positiivisia, että checkit antaa meille silleen kivasti rahaa, että me saadaan niillä rahoilla varmaan auki Tanska, niin kuin saatiinkin. Mikäpä sen mainiompaa. Sieltä saadaan
köpis auki. Ja tosiaan se aika niin kun stäkkäytyy, eli kun se täytyy saada 6 minuutin välein auki maa, niin sitten tota, niin jos sen tekee aikaisemmin, niin sitten se aika, joka jää yli, niin se stäkkäytyy tohon silleen kivasti. Berliin täytyy muuten upgradeata nyt. Ja Frankfurtkin näyttää olevan aika täynnä. Münchenistä haluttaisiin päästä Berliiniin. Olisikohan mulla siihen rahaa? Mulla on siihen niin kohta rahaa, että kyllä mä taidan laittaa siihenkin suoraan reitin. Niin kun nähdäänkin, että täällä on... Pystytään siis upgradeaamaan koneita. Myöhemmin pelissä itse asiassa ei kannatakaan näitä level 1 koneita käyttää yhtään missään, koska nämä matkustajamäärät on sen verran isoja, että level kun tässä voi valita, että ottaako level 1 vai level 3 vai level 5, niin tolle välillä mä upgradean sen suoraan level 3. Nyt on ollut, nämä on vähän random, että miten nämä aukeaa, että mitä sä haluat seuraavaksi päästetään lukituksesta. Nyt tää on ollut tosi kiva, koska tässä on kaikki pääkaupungitkin on niinku ollut todella kivasti vierekkäin, niin tota, pääsee halvemmalla kuin sitten taas, jos olisi joku niinku semmonen maa, jonka pääkaupunki on jossain kauempana, niin mitä kauempana se on se reitti, tai pidempi se on se reitti, sitä kalliimpaa sen avaaminen on. Okei. Luxemburgista halutaan päästä tonne. Köpikseen on menossa enemmän porukkaa kuin tavallisesti, mutta mä luulen, että meidän ei itse asiassa tällä hetkellä tarvitse tehdä sille asialle mitään. No, ehkä Luxemburgista voisi vetää kans köpikseen reitin, koska pääkaupungit tosiaan on aika hyvä olla yhteydestä. Prahastakin voisi periaatteessa, mutta se on... No kyllä meillä on aikaa. Slovakia tarvii avata vasta. Mä tosiaan melkein aina pelaan tätä tuolla nopeutetulla vauhdilla, koska muuten tota rahaa kertyy niin kauhean hitaasti, mutta sit mä voin tehdä aktiivisen pausetuksen. Jos tällä aktiivinen pausetus on siis se, että vaikka tää peli on kesken, niin tässä voi silti niin kun, tehdä asioita. Rostokistakin Berliinin kautta. Berliini varmaan pitää upgradeata suht kohta taas muutenkin, koska se tuntuu olevan kovin suosittu. Ja Hampuri täytyy ja Köpis täytyy upgradeata. Slovakian avaamiseen on vielä sen verran hyvin aikaa, että mä pystyn tekemään asioita. Voisi myöskin Prahan upgradeata ja Luxemburgista voisi vetää sitä kanssa Prahaan suoran lennon, koska se, että mitä enemmän suoria lentoja, niin tietysti sitten vähemmän mennään vaikka Berliinin kautta ja se vähentää Berliinin kuormitusta. Mutta nyt meillä näyttäisi olevan asiat silleen ihan kivasti. Mä näen, että täällä on vähän tollasia oransseja ja punaisia koneita. Aha! Ne haluaa, että Prahan ja Köpiksen välillä rupeaa menemään ylijäänekone ja siinähän se menee. Se menee vähän lyhyttä reittiä, mutta se itse asiassa tarkoittaa sitä, että me voidaan, tämä hitaampi kone, me voidaan hyvin tota myydä pois, koska tuo ylijäänekone kyllä tulee ton välin hoitamaan oikein mainiosti tästä lähtien. Mutta niin, täällä pausevalikossa, ei pausevalikosta, kun tässä tuolla statistiikkavalikossa me pystytään tekemään asioita, niin kuin esimerkiksi upgradeaamaan kaikki kaupungit, minkä mä muuten taidan tehdä, koska ykköstason kaupungit kyllä täyttyy, nopeasti voi upgradeata kaikki koneet, tai sit voi käydä läpi näitä kaupunkeja, reittejä, Hampurin Berliinin väli esimerkiksi näyttää olevan tosi kuormitettu, niin otetaan sinne toinen kone. Tai sit voidaan katsoa suoraan täältä, että no mitkäs koneet on täydempiä ja upgradeata ne suoraan tästä, mikä tekee sit tosi näppärää. Ei tarvii niinku mikromanageroidessakaan niinku yrittää osua kaikki näihin koneisiin ja kaupunkeihin suoraan, etenkin silloin kun näitä reittejä alkaa olla tosi paljon. München täytyy muuten taas. Münchenistä haluttaisiin mennä Rostokkiin kaikkein eniten, joten mä vedän sinne suoran reitin kanssa. Ja sit toi väli näytti olevan suosittu, niin mä upgradean sen koneen ja tossakin menee... Oho!
Mä ihan kokonaan, mä kun jäin selittämään, niin mulla ei ikinä tullut game over näin aikaisin. Mä unohdin ton timerinhan kokonaan. Yleensä se myöskin valittaa vähän suuremmin, ja siitä on ollut, että mulla oli sitä rahaa. No mutta, se oli tämmönen demo-kierros selkeästi. Se on sinänsä harmi, koska sinulla toi randomisaatio oli itse asiassa oikein edullinen meille, koska se aukasi noita pieniä maita tuosta ympäriltä, eikä silleen vaikka, että avaa Ranska, koska Ranska on, siinä on paljon manageroitavaa, mutta no, enpä voi valittaa kuin itse, tai niin kuin syyttää kuin itseäni, koska itsepähän mukasin sillä, että mä unohdin seurata tuota aikaa, joka tuolla nytkin kulkee, mutta onneksi nyt mä en ole mitenkään erityisen huolissani. Frankfurtissa näköjään on jonkin verran kuormitusta, joskin ne kaikki haluaa mennä Müncheniin, joten se kyllä menee. Berliinin mä kyllä voisin upgradeata, koska sinne tosiaan rupeaa tulemaan niin kuin viimeksi nähtiin. Jengi haluaa mennä enemmän ja enemmän Hampuriin. Stuttgartista mä vedän Frankfurtiin, koska se on lähempänä, ja sitten mä upgradeaan Frankfurtinkin suoraan. Jes, ja sitten odotetaan, että saadaan toivottavasti rahat tohon ajoissa Itävaltaan. Ei tosiaan, yleensä tää alkuvaihe on mennyt ihan silleen vihellellen ja seuraten, mutta näin siinä käy joskus, kun tekee videota samalla. Tää on itse asiassa, siellä tekee tämmösen varoituksen, mutta mä vaan missasin sen silloin viimeksi. Kyllä mä luulen, että me saadaan rahat ajoissa, että en sinänsä, vai saadaan justiinsa. Mutta tää on itse asiassa toka kerta, kun mä teen tätä videota. Mun piti tää video julkaista itse asiassa nyt jo silloin, kun mulla oli pidempi tauko tossa aikaisemmalla viikolla, mutta siinä kävi sillä viisiin, että mä avasin tän editorissa sillä lailla, että no minäpä editoin sen videon, ja no sittenpä siinä kävikin silviisiin, että mun mikrofonista ei ollut tullut yhtään mitään, ja se oli vähän epäedullista ja nolomman puoleista sieltä. Ja seuraavaksi täytyy avata Luxemburg, onneksi se on do you want to reduce ticket prices by 2x for a week, koska on lama. Mä luulen, että mulla ei ole varaa siihen tällä hetkellä, koska mun on oikeasti täytyy Luxemburg saada auki. Yleensä mä sanon kyllä tohon, koska tavallaan se ei ole mulla kauhean edullista, jos jengi ei lennä. Mutta saatiin Luxemburg auki, yhdistetään se Frankfurtiin ja saadaan se nopeasti, koska sit meidän täytyy saada myös Nürnberg auki, ja sit meidän täytyy kyllä akuutisti upgradeata Frankfurt. Frankfurt ja Berliinin väli on tosi, sille välille tarvitaan enemmän kapasiteettia, niin mä otan siihen toisenkin koneen. Mut sit täytyy kyllä, Slovenia meillä on nyt yli 6 minuuttia, ja Berliinikin muuten täytyy upgradeata, joten siihen tulee menemään vähän aikaa. Mut mä luulen, että meillä on tarpeeksi kapasiteettia, että mä tai upgradeaan nää, yhdistän Leipzigin Berliiniin, ja mä luulen, että meillä silti pitäisi kyllä olla. No muuten silti on aika täysiä nää Berliini-Frankfurt-koneet, joten mä upgradeaan ne molemmat. Koska Sloveniaan on silleen, että aikaa, että eiköhän tämä München-Frankfurt-konekin voisi upgradeata, samoin kuin no, tuossa on useampi kone, mitä voisi upgradeata, mutta taidan nyt kuitenkin konservatiivisesti, ettei käy niin kuin viimeksi, niin säästää ja odottaa, että mä saan Slovenian auki noin. Ljubljanan yhdistän ensin Viiniin, ja sitten mä voisin yhdistää sen vaikka Frankfurtiin, vai pitäisikö mennä Berliiniin? Mä yhdistän nyt Berliiniin sen takia, koska se on kuitenkin pidemmän päälle sit selkeämpää, että pääkaupungit yhdistyy pääkaupunkeihin. Ja
sen puolesta, mä en tiedä. Luxemburg on vähän semmonen, että sinne ei ole ihan hirveästi yleensä menijöitä. Wien-Berliini välikin on sen verran tukossa, että mä sillekin upgradean tai otan toisenkin koneen, niin saa kapasiteetin paremmin. Hampuri-Berliini on myös, mutta se on niin lyhyt väli, että siinä mä upgradean ton koneen mieluummin, samoin kuin Hannover-Berliini voisin upgradea sen koneen. Seuraava Ranska. Meillä oli tosiaan huomattavasti parempi sillä epäonnistuneella kerralla tää, koska Ranskakin on iso ja Pariisi on silleen vähän kaukana, että sieltä esimerkiksi Berliiniin, niin se on jo huomattavasti pidempi matka, samoin kuin Pariisi-Viin on huomattavasti pidempi matka, niin ne tulee maksamaan huomattavasti kauemmin. Okei, Müncheniin on menossa jengiä paljon, joten mäpä itse asiassa tässä tapauksessa yhdistän Münchenin ja Berliinin suorilta toisiinsa, koska mä veikkaan, että se tulee kyllä kannattamaan. Sitten täytyy saada Bordeaux-linjoille ja sitten Pariisi pitäisi saada myös esimerkiksi Viiniin kiinni, mutta pääasia, ettei mikään kenttä jää kokonaan ilman kapasiteettia tai siis jää ilman mitään yhteyttä. Noin, saatiin Wien ja Pariisista haluttiin paljon Frankfurtiin, niin mä yhdistän nekin. Ja ei mitenkään yllätys, että Pariisi-Berliini on suosittu väli, joten laitetaan sille välille toinenkin kone. Marseille täytyy saada myös kiinni. Tanskaan on vielä 5,5 minuuttia. Nyt mä en usko, että mä teen sitä samaa virhettä kuin viimeksi, koska se oli sen verran noloa ensimmäisellä kerralla. Ja nyt voisi katsoa taas täältä, että mikä on meidän kaupunkikapasiteetti ihan kondiksessa. Pariisi-Berliini koneet on ihan täynnä, samoin kuin Nürnberg-Frankfurt, joten upgradeataan sitä väliä tolla viisiin. Wien meinaa tulla koko ajan täyteen, joten upgradeataan se. München meinaa tulla koko ajan täyteen, niin upgradeataan sekin. Ja sit me itse asiassa voitais saada Tanska auki, koska Tanskasta Berliiniin on mukavan halpa väli, niin kuin viimeksikin huomattiin. Mutta sitten taas Pariisi-köpi, se ei tule ole kauhean hyvä väli. Viinissä on harvinaisia muuttolintuja, se on kiinni, mutta saatiin kompensaatiorahaa, joten se ei ole mitenkään vaarallista tässä kohtaa. Nizza on auennut. Tosiaan mä koitan saada silleen, että pääkaupungit on yhteydessä kaikkiin paikallisiin kaupunkeihin ja sitten pääkaupungit on yhteydessä toisiinsa, mutta sitten jos tulee niin kun tilanteita, niin kuin tässä esimerkiksi Linzissä selkeästi jengi haluaa suoraan Leipzigiin, niin mun saattaa olla hyvinkin fiksua laittaa Leipzigiin suora yhteys myös. Upgradeataan taas Berliini ja Leipzigistä halutaan tosi paljon Linziin. Mutta se on se yhteys, jonka mä justiinsa tein. Herranjestas, kuinka se onkin noin? Otetaan siihen ainakin yksi kone ja ehkä mä upgradeaan ton toisen koneen. Ja toi täytyy upgradeata toi kenttä. Kroatia on seuraavaksi siinä. Se haluaa hauskan pilvinumeron avaamiseen, avataan se, ettei käy hassusti, mutta nyt tosiaan mulla on 10 minuuttia kellossa, vaikka mä nyt menkin vähän nopeammin, niin se on silleen vähän. Okei, Oktoberfest on taas Münchenissä. Joo, upgradeataan Ljubljana, upgradeataan Zagreb, koska ykköstason, varsinkin jos pääkaupunki on ykköstasolla, niin siitä ei ole kauheasti mitään iloa pidemmän päälle. Berliinin Pariisikoneet tahtoo vieläkin olla ihan täynnä. Nantes menee myös Pariisiin. Kohta ollaan siinä pisteessä, että mun ei tosiaan kannata ykköstason koneita laittaa oikeastaan millekään välille. Zagrebista Viiniin myös. Ja tai vaikka Ljubljanasta Pariisiin. Mä luulen, että se on ihan hyödyllinen yhteys tässä kohtaa. Sitten vaan välillä mä vilasin, että
tuolla on täysiä koneita, niin oho, nyt mulla loppu rahat, mutta voisi upgradeata enemmänkin koneita. Frankfurt näyttää olevan aika turvoksissa. Frankfurtista halutaan kovasti Bordeauxhän. Että saattaa olla, että mä sinne laitan suoran yhteyden, joskin Lyon täytyy saada auki ensin. Ja sitten laitetaan toi suora yhteys Bordeauxhän. Hampuri on kanssa aika täynnä. Hampurista halutaan paljon Frankfurtiin, joten se voisi olla kans ihan hyvä suora yhteys avata. Noin, kuinka paljon mun maksaisi upgradeata kaikki ykköstason koneet? 2600. Luulen, että mulla ei ihan semmoiseen ole varaa suorilta, varsinkin kun Unkari täytyy saada tästä aika piakkoin auki. Ja Viiniin ja Zagrebiin. Ja okei, okay, kaikki kakkostason koneet, ne voi, no mulla on just varaa korvata se, joten se on just ok. Frankfurt on ihan turvoksissa. Frankfurtista halutaan kaikkialle Ranskaan. Eikö mulla ole Frankfurt-Pariisi, onks mulla suora? On. Nancy menee sinne. Katsotaas, mihin sinne nyt haluaa täältä Frankfurtista? Marseihin ja Lyoniin. Periaatteessa mä voisin vetää Frankfurt-Lyon ja Lyon-Marseille. Väliin mä luulen, että se tulee halvemmaksi kuin noi muut reitit. Nyt alkaa ihan kivasti juoksee rahoja. Katsotaan paljon kaikki yhden ykköstason koneiden. 3200. Mun melkein on siinä pisteessä, että mun kannattaisi upgradeata kaikki. Kaikki tota, mutta aha, Lyon on ihan pulassa. Ja Frankfurtkin näyttää aika täydeltä edelleen. Frankfurtista halutaan myös Lilleen, joten laitetaan se. Niin, tämä musiikki, mikä on taustalla, niin se ei ole tämän pelin mukana tuleva musiikki, koska mä en tiedä, onko se YouTube-turvallinen, niin mulla on YouTube-turvallinen musiikkiraita. Mä teen nyt silleen, että mä avaan Slovakian tälleen vähän niin kuin etuajassa. Kiva. Budapestin taso nousi ilmaiseksi. Siinä on Bratislava aukeaa viereen. Ja Bratislavasta ainakin Berliiniin suoraan. Köpis on muuten huonosti yhteydessä mihinkään, joten laitetaan. Nyt mä voisin ruveta käyttää noita kolmostason koneita kaikkeen, koska meillä on ihan hirveästi koneita, jotka on vaan aivan turvoksissa täynnä. Upgradeataan niitä tästä suorilta, niin saadaan kapasiteettia ylös. Berliinistä Budapestiin on kovasti menijöitä, joten mä otan siihen toisen kolmostason koneen. Marseille. Oho, Tours on auennut välissä, enkä mä edes huomannut. Bordeaux täytyy. Hampuriin oltais menossa Bordeauxstä. Toulouse! Nitsasta oltaisiin menossa Budapestiin. Se kuulostaa ihan järkevältä reitiltä. Mä voin tehdä sen kyllä. Ja Pariisi täytyy näköjään taas upgradeata. Kunhan saadaan rahat kasaan. Joo, meillä on varaa upgradeata Pariisi ja odottaa, että saadaan Hollanti auki. Dortmundkin oli aika täynnä, joten se täytyy, mutta noi on halpoja, noi varhaisen tason upgradeit, niin se ei ole silleen. Halutaanko me osallistua airshowhun, maksaa 310? Kyllä mä luulen, että meillä on aikaa. Yleensä airshowsta mä oon huomannut, että siellä tulee usein ihan positiivisia juttuja. Le Havre täytyy saada. Avant of Investmentis 620, se on justiinsa loistavaa, koska sillä me saadaan auki Hollantia, me saatiin paljon hyödyllisiä asioita siitä aikaan.
sille välille kone, eli Amsterdamista Berliiniin ja Amsterdamista Pariisiin ja voisi vielä Amsterdamista Köpikseenkin laittaa yhteyden, niin sit pitäisi olla noi yhteydet ihan jees. Noin. Ja Ljubljana on aika täynnä. Ljubljanasta haluttaisiin matkustaa Marseihin. Laitetaan semmonen yhteys. Eipäs laitetakaan, kun tonne tuli. Debrecen täytyy saada kiinni Budapestiin. Kauheasti punaisia koneita, että periaatteessa pitäisi upgradeata koneita sille aika hyvin, mutta nyt loppu rahat. Köpis näyttää... No Köpis on tasolla yksi, ei mikään ihme, että Köpis alkaa olla täynnä välillä. Hannover ei tykkää meistä. Hannoverista haluttiin paljon Leipzigiin, joten laitetaan se väli, koska se on aika yksinkertainen väli hoidella. Sitten avataan Sveitsi, ettei käy huonosti, mutta sitten täytyy upgradeailla taas koneita. Offers us not to build first level airports because of their low capacity. Tämä on aika varhainen vaihe investoida näin paljon rahaa siihen, ettei tuu ykköstason kenttiä. Mä voin tehdä sen, sit mulla menee vaan rahat miinukselle. Mä voin lainata sen, eikä siinä tule korkoa eikä mitään. Mut mä en taida ihan vielä. Mä en ihan vielä tee sitä. Koska mä sanoisin, että se ei ihan vielä kannata. Vaikka esimerkiksi Marseille on melkein koko ajan turvoksissa, mutta toisaalta se oli vasta ykköstason kone. Aha, tuolla on Split! Bernistä Berliiniin mä luulen, että tulee olemaan erittäin suosittu reitti. Puolakin on iso maa, joten kun sen saa auki, niin siihen tulee menee jonkun verran rahaa, kun sinne tulee paljon kaupunkeja ja niitä täytyy yhdistellä. Aarhus, siinä on tullut kenttä. Se saadaan hoidettua tolla. Muuten asiat näyttää menevän ihan hyvin. Mä bufferoin nyt jonkin verran rahaa, että ja katson, että koska mulla on erityisen paljon noita punaisia koneita, koska nyt mä voin pausettaa ja ruveta upgradeaamaan noita todella täynnä olevia koneita, koska meillä on Puolaan on vielä ihan hyvin aikaa. Näin saadaan kapasiteettia ylös vähän joka suuntaan, mikä on sekä hyvä pelin edistymisen kannalta, noin niin kuin sen kannalta, ettei kentä tule liian täyteen, mutta se myös tarkoittaa, että rahaa tulee paljon. Aha! Budapestin ja Viinin välille tulee tommonen koomisen nopea kone, mikä tarkoittaa, että me voidaan ihan hyvin myydä toi toinen kone, koska sillä ei ole enää mitään virkaa tolla välillä, mikä on aina vähän huvittavaa, kun silloin jos tulee noin lyhyille väleille tollanen valtavan... Mitäs me oltiin yhdistämässä tota, ei kun Puola muuten täytyy avata, ei yhdistetäkään mitään. Varsovasta Budapestiin on fiksu väli, sanoisin. Varsovasta Berliiniin toki on fiksu väli ja sitten vielä Varsovasta Pariisiin. Se on vähän kalliimpi, mutta meillä alkaa ihan hyvin nyt tulemaan, tai kiitettävän hyvin tulee tota rahaa, niin mä voin ihan hyvin näitä tässä laittaa. Krakova ilmesty siihen. Noin. Ja Puolaan tulee tulemaan jo niin verrankin noita kaupunkeja. Eli sitä täytyy pitää silmällä. Berliinin mä nyt... Eli pitäisi olla ihan hyvin aikaa siihen, että mä upgradeaan Berliinin ja sitten vasta ruvetaan bufferoimaan rahaa Romanian, joo, on ihan loistavasti aikaa. Nürnberg alkoi, se näyttää vähän keltaista. Ai niin, Varsova on pääkaupunki, joten sitä täytyy ehdottomasti parikin kertaa upgradeata.
Budapest. Budapest on tasolla 2. Joo, ei meidän kannata vielä mihinkään osallistua. Me ollaan vielä niin pieniä. Romania auki tolleen ja seuraava on Belgia. No se onkin kiva. Belgia tulee olla halpa sen puolesta, että sen yhdistäminen eri destinaatioihin on siinä mielessä halpaa, että se on, kun se on niin lähellä. Varsovastakin mä oon kokemuksesta, kun mä oon muutaman kerran tätä pelannut, niin se on tosi hyvällä paikalla silleen, että siitä on hyvä vetää. Niin kun, se on niin kun tommonen gateway Itä-Eurooppaa. Budapest alkaa olla turvoksissa, joten upgradeataan se. Sen upgradeataan sen parinkin kertaan. Budapest-Bukarest-väli on kovasti suosittu, joten mä ostan siihen toisenkin koneen. Mitä tapahtui? Miksi mä siirryin tänne? Oho! Mähän sanoin, että Puolaan ilmestyy nopeasti näitä. Köpis-Varsova voisi olla kans ihan fiksu yhteys. Ihan jokaisen. Mä monesti ajattelen, että mä yhdistän kaikki pääkaupungit kaikkiin pääkaupunkeihin, koska niinhän se menisi oikeassakin elämässä, mutta se on vähän varsinkin tässä alkuvaiheessa peliä, niin se on turhan kunnianhimosta, että kyllä täytyy vähän sen olla konservatiivisemmalla. Tornado osui Nürnbergiin, mikä on äärimmäisen realistista, mutta ei maahan mitään Nürnbergi downgradeantu, mutta otetaan se. Zagrebkin näytti tulevan aika täyteen, mutta sitten Belgiaan. Nyt täytyy Belgiaan säästää raha. Ei mitään hätää sen suhteen, että ei rahaa. Toisin noin Brysseli. Brysselistä Pariisiin. Varmasti tulee käyttöä. Brysselistä Berliiniin varmasti on hyvä reitti. Täytyy vaan vähän aikaa. Seuraava on Espanja. Espanja tulee olemaan vähän ongelmallinen, koska se on silleen aika epäkäytännöllinen. Sitten Brysseli vaikka Viiniin vielä ja sitten eiköhän se ole siinä. Ainakin toistaiseksi. Bernissä näköjään näytti olevan, että siellä on vähän kapasiteettiongelmaa. No ei mikä ihme, se on ykköstason kone. Sieltä haluttiin Bukarestiin. Lyon myös täytyy upgradeata. Ja Bukarestkin täytyy upgradeata. Noin, avataan tuommoinen väli. Ja katsotaas. Joo, mä oon huomannut, että aina kannattaa palkata laki-ihmiset, jos on. Olisikohan toi? Noniin, hyvä. Eli siis joku rikas tyyppi valitti, että hänen kahvia lensi hänen päällensä ja hän melkein kuoli, että halutaanko me palkata lakimiehet, ettei me jouduta maksaa korvauksia. Ja ne oli silleen, että joo, niin ei tarvinnut maksaa mitään. Hyvä. Bordeauxhän on menossa paljon. Bordeauxsta haluttiin Lilliin. En mä kyllä sitä avaa, mutta Espanja avataan. Madrid-Pariisi toki. Tästä huomaa, että tosiaan kun on näitä pääkaupunkeja, jotka on vähän kauempana, niin tää tulee heti maksaa huomattavasti enemmän. Mutta tuolla on näköjään kenttä, jolla ei ole niinku mitään vielä yhteyttä, joten se täytyy hoitaa totta kai. Madrininkin voisi tietysti vetää sitä ensin Berniin, se on vähän lyhyempi. Barcelona. Yhdistetään Madridiin. Ja sitten tietysti vähän säästää rahaa, jos Madridin yhdistäisi Berliinin sijaan Frankfurttiin. Madrid täytyy upgradeata kyllä heti, koska Toulousessakin on näköjään kapasiteetti. No sitten halutaan kyllä koko ajan Lilleen, että ehkä mä vetäsen senkin reitin tässä nyt. Mut joo, vois vetää Madrid-Frankfurt-välin, niin se
sen luulis. Ahaa, nyt taas ei rakennettaisi ollenkaan, mutta nyt mulla ei ole kyllä varaa, koska Bosnia-Herzegovinakin täytyy saada kohta auki, ja mä haluaisin vetää Madridin myös Frankfurtiin sitä ennen. Onko se fiksua? Ehkä mä joudun odottaa ainakin sen kanssa, koska tuolla aukeaisi Wroclaw ja Bosnia-Herzegovina täytyy saada kohta puoliin auki, niin tehdään suosiolla näin, ja Bern täytyy upgradeata selkeästi. Okei, Sarajevo, ainakin Zagreb ja Bukarest. Ja sitten mä voisin hyödyntää myöskin tota ylijäänikonetta, mikä menee tuossa hilpeästi Budapestin ja Viinin välillä yhdistelemällä aika paljon Budapestin kautta läpikulkuliikennettä, koska toi on siis, toi ylijäänikone on kaikkein upgradeatuin kone, mitä on. Niin siihen mahtuu ihan dorkana porukkaakin kyytiin. Montenegro on seuraava avauksen kohde. Mut tuolla näkee Bilbao. Täytyy saada kiinni Madridin ensin. Ja sit mulla oli vielä... Niin mulla oli progiksena toi Frankfurt. Ehkä mä laitan siihen ykköstason koneen, koska siihen ei ehkä tule ihan niin paljon. Ja Münchenissä on taas Oktoberfest, mikä on ihan hyvä. Se tekee kivasti Nizza-Marseille välillä on kans liikennettä. Oho, Madrid täytyy upgradeata ehdottomasti. Ja sit täytyy saada Sevilla kiinni. Ja sit pitäis Montenegro saada auki, joten nyt en tee mitään muuta kuin odotan, että saadaan rahat Montenegroon, ettei toime au umpeen, mutta se saatiin aika hyvin. Laitetaan vaikka Sarajevo ensin kiinni, se on lyhyt ja halpa välikkö. Sitten kun Italia aukeaa, niin sit se on aika näppärä, koska Rooma on kans tosi hyvällä välillä, mutta sit täytyy Marokko seuraavaksi. Se onkin aika yllättävän aikaisin. Mennään Afrikan puolelle. Täytyy upgradeata Madrid senkin puolesta, että koska sit kun mä saan Marokon auki, niin oikeastaan ainoa paikka, mihin mulla varmaan on varaa yhdistää toi Marokko on Madrid, koska kaikki muu on ihan liian kaukana. Pariisi on pakko upgradeata. Tai siltä Barcelonaan on menossa ihan pirusti jengiä, että ehkä mun onkin vähän halvempaa vaan laittaa sille välille suora kone ja sillä tavalla. Mutta Frankfurt on... Kaikki kolmostason koneet, on maassa. Mun koko network perustuu kolmostason koneisiin, joten mun on pakko maksaa. Eli nyt mulla meni rahat miinukselle, niin nyt täytyy vaan odottaa ja toivoa, ettei ajasti mene umpeen nyt näyttää muuten aika pahalta. 885 aukeaa matkata Marokkoon, mutta mä en myöskään voinut olla painamatta kyllä siihen koneiden korjaamiseen, koska mun melkein koko network perustuu kolmostason koneisiin, jolloin ne olisi ruvennut yli ajamaan, tai olemaan ihan turvoksissa noin lentokentät, ja sit se olisi tullut game over sen takia. Mutta saatiin just. Se oli aika pienestä kiinni, mutta saatiin tämä asia onneksi hoidettua. Frankfurt huutaa hoosiannaa, mutta kunhan mä sun Rabatin ensin. Oho! 1600 maksaisi toi, mutta ehkä mä sen sijaan upgradeaan Madrid-Marokko tai Madrid-Frankfurt-välin ensin, niin mä saan Frankfurtia. Mutta ei, kyllä mun on pakko myöskin upgradeata Frankfurt. Koska Frankfurt on ihan turvoksissa koko ajan. Mutta onneksi mulla pitäis. Tuolla on myöskin ihan... Telling us not to, mulle ei oo aikaa ottaa. Se olisi kyllä hyvä, jos olisi saanut lennosta kaikki
kaikki ykköstason koneet ylemmäs, mutta nyt ei kyllä mahda mitään. Eli Albania täytyy saada, eikö Fez täytyy saada myös yhteyteen. Herranjestas, nyt menee kyllä jokseenkin jännittäväksi. Barcelona on myöskin ihan näköjään onneksi meidän rahaliikenne on vähän terveempää. Aan Vigokin täytyy saada. Ja tolle välille. Tolle välille kone ja sitten vaikka Viiniin, koska Viinistä tosiaan pääsee hyvin. Eiku Budapestiin, koska Budapestista pääsi Viiniin ja Viinistä pääsee eteenpäin. Bratislava täytyy, se oli ykköstason, joten ei mikään ihme, vai eiku kakkostason. Pariisi on turvoksissa. Se maksaa ihan hirveästi upgradeata. Madrid, Pariisi-Madrid väli on ihan täynnä sekin, joten otetaan siihen toinen kone. Agadir. Rabatista mä en nyt ole vielä päässyt edes muuhun kuin Madridiin, koska nämä on niin törkeän kaukana nämä kaikki muut. Ne maksaa ihan hirveästi. Paitsi tämän välin ehkä Rabat, Pariisi. Ei taas! Kolmostason koneet on nyt jotenkin riivattuja. Brysseli on muuten... ja Rabat. No, mutta Rabat olikin ykköstason kenttä, joten ei mikään ihme. Ja Marrakesh... aukes samalla myös, mutta Pariisi huutaa Hoosiannaa. Huhhuh, nyt alkaa olla vähän silleen, ja Serbiakin pitäisi saada auki. Ja siihenkin tarvii rahaa. Kylläpäs nyt. Ei, ekalla kerroksella oli niin hyvä RNG sen suhteen, että mitä niin kuin oli. Miten näitä yhteyksiä tuli. Lyon on vähän vaikeuksissa, joten avataan. Nyt on vähän sellaista niin kuin tää koko hoito on tällaista tulipalojen sammuttelua vaan. Ja mä en oikein ole saanut järkeväksi tätä mun networkia. Tää on ehkä vaikein tai epäyhteistyökykyisin kierros, mitä mä oon koskaan pelannut tämän kanssa. Brysseli on näköjään myöskin aika... Aha, Brysseli on ykköstasolla. No ei mikään ihme, että Brysselillä on ollut kapasiteettiongelmia. Ja Varsovaankin tulee koko ajan enemmän ja enemmän liikennettä, niin Belgrade, Bukarest. Mitäs Sarajevossa? Sarajevosta halutaan Saksaan päin. Onko Sarajevo Berliinissä kiinni? Ei oo. Miten sen voisi tehdä? Ja Lyon haluaisi... Lyonista halutaan kauheasti Le Havreen, joka on halvempaa kuin upgradeata tässä kohtaa toi. Oh new! Opening new routes is 50% more expensive for the next week. Se ei ole koskaan kivaa. Tangier on auennut. Ja oliko se niin, että täällä oli joku muukin, joka aukees? Tuolla Zarazoga. Sille välille liikennettä. Ja sitten täytyy kyllä... Oho! Taas menee vähän hilkulle, että no ei, kun meidän... Onneksi meidän network on sen verran hyvä, että ei ole mitään ongelmaa saada Ukraina auki ajoissa. Ja joo, tässä pelissä ei tunneta onneksi semmoisia asioita kuin sota, Kiovassa pystytään kulkemaan ihan normaalisti. Odessa. Joskin nämä kaupunkien nimet on vähän... Näillä on vähän erilainen kolkkofiilis nykyisin, kun nämä kaikki kaupunkien nimet on tuttuja sotaraportoinnista positiivisempien asioiden kanssa. Mikäs Frankfurtissa oli? Frankfurt-Madrid-väli on aivan turvoksissa. Se taitaa olla toi viiva tossa. Joo, siihen tarvitaan vieläkin enemmän koneita ja ton voisi upgradeata noin. Ja saadaan sille välille ihan silleen kunnolla. Münchenin
on peruttu lennot, se on ihan fine, se ei aiheuta kauheasti. Siinä Kharkiv on varsinkin semmoinen niin kuin vähän aavemaisen Fiongan omaava paikka. Kiovasta koitetaan saada. Köpiski alkaa olla aika täynnä, mutta se olikin vaan kolmostasolla, joten ei mikään ihme. Sitten täytyy avata. Rabat on melkein täynnä. Herranjestas. Rabat-Fez-väli on näköjään semmonen, että voitaisiin upgradeata sitä konetta parin otteeseen. Noin. Minskistä. Tässäkään suhteessa ei tunneta sotaa, että Minski ja Kiova välille lentoyhteyden laittaminen ei ole mitenkään erityisemmän ongelmallista. Dnipro, sekin tuttu. Vähän negatiivisemman uutisoinnin kannalta. Pariisi ja Madrid molemmat vähän tukkosia tällä hetkellä, mutta Varsova täytyy ehkä kuitenkin sitä ennen upgradeata, koska sitä on tullut nyt aika keskeinen reitti. Britit seuraavaksi. Britit on onneksi suht helppo, joskin sinne tulee ihan hirveästi paikalliskenttiä. Mä upgradean Pariisin ja sitten mä vasta Minskin voisi periaatteessa myös vetää sitä köpikseen. Halutaanko me mainostaa? We could increase ticket prices by 2x for a week without losing demand. Tehään vaan. Mä tarviin tällä hetkellä rahaa investointeihin. Adkemdane didn't bring the expected results. Haven't noticed any changes in the stats of revenue from ticket sale. No. Toikin vähän semmoinen fiilis, että onkohan toi kertaakaan niinku toiminut silleen niinku olisi odottanut. Onhan Madrid on muuten, joo, Madrid täytyy upgradeata. Sekin on kallis upgrade. Toisaalta sit jos mä upgradean myös Rabat-Madrid väliä, niin okei, mut nyt toi täytyy oikeesti upgradeata. Mut joo, Rabat-Madrid-väli on selkeästi myös aikamoisen suosittu, kuten myös Madrid-Pariisi. Mä voisin upgradeata toisen noista koneista. Oi shit! Sit muuten taitaa tulla taas game over, koska mä unohdin, että Britit olisi pitänyt avata jo aikaisemmin, joten nyt on ihan sekuntipeliä oikeesti, että ei taideta ehtiä, joten kaksi huomattavan paskaa kierrosta tätä peliä ihan vaan, koska oli muuten ihan pienestä kiinni. No, kaksi paskaa kierrosta tätä peliä, mutta saitte varmasti käsityksen, että mistä on kyse. Mä olen ollut ihan todella koukussa tähän itse asiassa nyt, kun tää keskeytyi tämäkin vähän silleen epämääräisesti, niin mä voisin näyttää, koska täällä on myöskin tämmönen free play -moodi. Missä siis ei ole mitään restriktioita, niin täällä mulla on aika paljon rahaa ja mun niin kun lentonetworkit alkaa oikeasti näyttää vähän silleen niin kun jopa realistiselta FlightAware jutulta. Mulla on jenkit ja Kanadakin auki. Joskin Kanadassa on jännä, että niin kun esimerkiksi Vancouveria ei ole ilmestynyt ollenkaan. Ja myöskään niin kun mä oon odottanut täällä, että no, koska tää laukee niin kuin Los Angeles ja toi San Francisco, mutta mä en tiedä, ehkä nämä ei tykkää länsirannikosta nämä tämän pelin kehittäjät, ja sitten mulla on myöskin Kiina ja Japani auki, että niin kuin, periaatteessa tavoite on avata tuossa Discover the Worldissakin koko toi maapallo, mutta se on aika haastava. Aha, kato hauskasti muuten, tajusin nyt vasta, että kun avaa Ranskan, niin se avaa tuoltakin alueen, mutta siellä ei ole kenttää, mikä olisi ehkä vähän epäreilua, että jos siinä vaiheessa, kun täytyy saada, kun avaa Pariisin, niin sitten täytyisi saada tuonne Ranskan Guianaan myöskin joku lento menemään. Mutta joo, voidaan replaceata koneet. Mulla on tässä savetuksessa mulla on rahaa. Mutta siis tämmöinen peli, tämä maksoi 12 euroa, eli ja mä oon saanut tästä tuntikausiksi riemua ja iloa ja
järjestelmän vaatimukset on about sellaiset, että tämä toimii leivänpaahtimella, että en niin kuin, tätä voi pelata melkein millä tahansa. Joten tätä myötä minä sanon kiitos seurasta. Minä palaan striimien pariin sitten, kun olen palannut ja toipunut reissusta. Ja striimeissä pyydettiin niin kuin reissuraporttia, niin jos haluat reissuraporttia, niin pistäkää viestiä, niin ehkä minä teen reissuraporttia. Mutta nyt tältä erää minä kiitän tästä, näkemiin.